Tämä on tämmöisen töissäkäyvän uraihmisen laji. Koetaan vielä päivässä, kun sen yhden kymmenisen sekuntia, toki vaatteiden vaihdot siihen luettuna. Ja sitten siihen jää koukkuun ja se olo, mikä siitä tulee, kun nousee avannosta, on ihan mieletön. Ja se tulee aina. Se on aivan sama, onko se siellä puoli tuntia vai käyt sä vaan kastautumassa. Ja se olo on sama. Se merkitsee oikeastaan, miten mä sanoisin, virkeätä työpäivää. Sitten kyllä mulle se merkkaa sitäkin, että mä pystyn nukkumaan hyvin. Sitten se merkkaa flunssattomia talvia. Ja sitten 30 asteen pakkasella saa nauriskella niille, jotka palelee, koska avantoimarilla on aina lämmin. Oi oi, tämä lopputunne on mahtava. Aivan niin kuin semmoinen kerrasto päällä. Ei palele yhtään, niin kun nousu vessä. Kaikenlaisille luun kolotuksille tämä on lääkettä ja sitten ennen kaikkea työpäivän nollaus, vaikka että työpäivän kiireet unohtuu ja tätä nousee uutena ihmisenä hyvän tuulisena pois. Te voi tulla kiukkusena tänne, mutta niin, täältä kun lähtee, niin aivan niin kuin semmoinen tunne on, niin kuin olisi käynyt jonkun ulkomaanmatka. Tämä sopii kaikille terveille ihmisille. Jos on sydänsairautta, niin sitten täytyy neuvotella lääkärin kanssa ja sitten semmoinen, joka on kylmälle allerginen, niin ei varmaan voi harrastaa. Täällä on varmaan semmoinen parisataa, joilla on avain ja sitten näitä kertakävijöitä on keskiviikkoisin. Niitä on todella paljon. Tämä 7 kuukaudessa yli 10 000 kävijää ollut. Niin kuin harrastajille se on tosi tärkeä ja niin kuin nämä kaikki vaihto-oppilaat on löytänyt tänne. Se on heille niin kuin ehdoton edellytys, että he saa käydä kokemassa tämän ja toiset jää sitten koukku, että ne käy joka keskiviikko, kun ovat täällä. Se on kokemisen arvoinen asia, että niin ihmiset tekee niin paljon kaikkia muutakin hassua, niin voisi joskus haastaa itsensä, että kokeilla, että uskaltaako mennä veteen ja sitten kokea se hyvä olo. Että kyllä se kannattaa.